Tervetuloa teille kaikille, se on vauhtia 80 täällä. Vittu, ne rupee kattoo. Täällä on fucking 80. Catch a bitch. Täällä on raivopuolella. Hei vittu noin. Hei, tähän mä yritän vetää ilmuria yhdellä kädellä. Mä vedän eka. Okei, vedä. Vedä ilmurin katsojat. Katsojat, kaikki katsovat. Sä menet tänne pariin. Tuolla kaukana. No jäi niinku katsomaan mitä me tehdään. Mun katsojille. 5 miljardia, jos minä tänne pariin tuolla kaukana. Ei mennyt. Ei mennyt mitään. Ei se mennyt. No niin, nyt lähtee. No, liian. Siitä. Katsokaa, nyt lähtee. Oho! Ja siellä on Arska, boy 12, yrittä vedä sitten. Mitä sä teet? Mä poseeraan. Okei, posera sitten. Pallo! Pallo! Maalis. Mä en saanut palloa. Ei meni, mä oon maalis. Rinde. Mikä kikka? Okei. Mä teidän videot ihan omasta tahostani. Kyllä. Varmaan jokin kattoo. Noin 2 ainakin kattoo. Täällä on nyt, mä kuvaan tällä puhelimella. Ai nyt lähtee niinku taistelu. Noniin, täällä on tappelu. Täällä puhelimella kuvataan. Ai saatana. Eiks itku tuu nyt videolla? Oh. Ai saatana. No onks saatte maailman 50? Omasta tahostani. Oi saakuttuu. Mä haluan rohkeutta näissä videoissa. Joo, sori. Ja toikin varmaan haluu. Niin rohkeutta näissä videoissa lähtee. Niin mä mitään rohkeutta mä teen vaan omasta tahdosta. Niin mä sitten. Joka päivä. Kurkissa nähdään ensi Ota. Ei oo totta. Ei oo totta. Mitä? Ei mitään. Noniin. Tämmönen maisema täälläkin. Sitten on. Noit mä haluan. Keuli! Kuva poikaa. No niin, siinä näitte. Jotkut osaa keulia, jotkut ei. Eli sä oot myös se jotkut ei. Entä jos mä en halua oppia keulia? Vähänkin detsin. Mitä mä laittaisin nimeksi? Koripalloilua. Koripalloilua. Nähdään ensi videossa, se on moro.